housut, niin ne ei nyt sopinut sitten vissiin sääntöihin vai tuomarin mieliin, niin ne sitten vaihteli niitä vähän aikaa siinä sitten. Okei, käydään noin läpi, jos on vielä kysyttävää, mutta aloitellaan. Sä voit vaikka nyt jatkaa siitä, mutta ihan otetaan vaan pelikulku. Maistuuko Ilvekselle pinna? Totta kai, että ne ketkä näki tuossa meidän tiistaina Kajaania vastaan, niin mehän oltiin siellä aika lailla laiskoja ja aneemisia. Nyt niin kuin pojat suoritti aikamoisen kasvojen pesun. Asenteellisesti puolustettiin hyvin, yritettiin iskeä vastaan, yritettiin tehdä Hakalle olo vaikeaksi. Aika lailla onnistuttiinkin siitä. Selvä. Otetaan kohta sitten kysymykset, mutta Juholle annetaan ensin tiivis puheenvuoro. Peli meni kauttaaltaan varmaan aika pitkälle käsikirjoituksen mukaan. Niin kuin tiedätte, että Ilves yrittää taklata ja päästä meidän ihoalle ja sitten tulla vastahyökkäyksillä. Ja pari vaarallista vastahyökkäystä niillä olikin. Pidettiin välillä ihan hyvin palloa, mutta ei me varmaan ansaittu niin tuosta enempää. Et ei me oltu viimeisellä kolmanneksella kovin vaarallisia. Ja tietysti nyt on vaikea tehdä mitään niin syväanalyysiä just nyt, mutta tietysti itteni mietin, että tuliko tehty kuitenkaan niin ihan oikeita ratkaisuja taktisesti ja pelaajien suhteen. Että mun mielestä meidän yritys oli ihan ok, mutta ei meillä ollut sit laatua vaan tarpeeksi. Et eihän me luotu ihan mitenkään niin kuin mielettömästi hyviä maalintekopaikkoja, vaikka pallo meillä oli ja kuitenkin niin pallohallinnan tarkoitus on silloin kaksi tarkoitus puolustaa hyvin, helpointa on puolustaa ja sitten luoda maalintekopaikkoja, olla vaarallinen. Ei me viimeisellä kolmanneksi oltu kovin vaarallisia. Mutta tuollaisella esityksellä niin ei me hirveän paljon enempää ansaita. Okei, se loppupaikka yksi paikka olisi varmaan maaliin, mutta että on se meille koko joukkueelle niin hirveä pettymys, että me pelataan kotona hieno yleisö edessä. Paikallisottelu 0-0. Hyvä. Ja sitten eka voisi kysyä Juholta tuosta varoitustilanteesta pelikieltä. Se tietysti sivussa, mutta kuinka moni muu jää Joensuusta? Pystytkö lonkalta sanomaan tuosta? Noitmer ja Keke, eli Olukorinen. Okei, puolustus menee sitten vähän uusiin puihin. Sitten muita kysymyksiä. Juha, tarkoititko sä tuolla näillä valinnoilla sitä esimerkiksi, että olisiko Aalto pitänyt lyödä aluksi? No siis totta kai nyt, niin, siinähän voi spekuloida monella pelaajalla. Mutta tietysti niin mikä on hyvä tilanne, meillä on niin kilpailua pelipaikoista, että ainahan tietysti niin miettii, että en mä lähde tässä vaan niin yksilöimään, että mitä siinä olisi pitänyt tehdä, mutta eihän ne, ja tavallaan niin kuin, totta kai valmentaja pitää tehdä sitä, mutta sehän on myös niin kuin jälkiviisastelua, että sanotaan näin, että jos siinä olisi tullut yksi maali, niin sitten ajatukset olisi olla vähän erilaiset. Hyvä. Onko muuta? Pakko kysyä tuomarista molemmille. Leffe aloittaa. Meillä oli Oulussa norjalainen koemies, käsimaali. Sen jälkeen meillä taisi olla Vikingit-peli, vähän erikoinen rankkari ja muutenkin vihelykset sinne sun tänne. Ja Seinäjokea vastaan päästiin 2-1, sitten tuli aikalainen ulosajo. Nyt oli tää, niin kyllä tää jatko meidän sarjaa ihan samaan tahtiin. En ole tyytynyt. Mulla on sellainen olotila ollut tuossa jo muutaman kierroksen, että nämä tuomarit ei välttämättä ole ihan sillä ajatuksella täällä mukana. Et välillä tuntuu, että ne on vähän ylimielisiä, eikä laskeudu siihen pelin tasolle. Tietyllä tavalla me puhutaan tässäkin niin kuin derbystä ja muusta, niin
okei, meillä on taklaavampi tyyli, mutta en mä nyt väitä, että meidän pelaajista kukaan niin tahallaan siellä ketään vahingoittaa ja muuta. Että nämäkin kuuluu mun mielestä vähän niin kuin näihin juttuihin. Mutta en mä ole ollut pitkään aikaa enää tyytyväinen. Joo, siis onhan se on kovatasoisia pelejä, nämä on intensiteettä niin kuin varmasti vastaa liigatason pelejä, että nämä on myös tuomarille vaativia paikkoja, mutta toisaalta niin tuossa pelissä niin mä en voi mitenkään vaikuttaa tuomariesityksiin ja ei se tuomarin vika ollut, ettei me päästy luotua enemmän maalipaikkoja, että kyllä meidän niin pitää miettiä, että miten me voidaan itse tehdä asiat paremmin, mutta ei ihan tavallaan niin kuin mun mielestä se on nyt tässä vaiheessa ajan hukkaa. Kyllä yritetään miettiä sitä, miten me pystytään itse olemaan vaarallisempia luomaan niitä maalipaikkoja. Ei tuomari vielä hirveän monta maalintekoa. Siinä sä oot ihan oikeassa ja on samaa mieltä sun kanssa, mutta ei tää voi olla sellaista, että näiden tärkein homma on se, että minkälainen pelipaita on maalivahdilla tai onko verkot ehjät tai mitkä on alushousut. Mä oon ihan samaa mieltä. Ne on sellaisia asioita, mistä pelaajat ja pelimiehet helposti niin kuin kiivastuu, koska silloin puhutaan niin eri asioista. Silloin, kyllä, just. Ihan sama kumpi on oikeassa, mutta ongelma on siinä, että molemmat on niin vahvasti eri mieltä ja sitten syntyy automaattisesti konflikti. Että vaikka tuomarit on oikeassa, niin pelaajat kokee, että tämä on ihan hölmöä, niin silloin on ongelma. Mutta tietysti niiden on helppo sanoa, että ne tekee sen sääntöjen mukaan. Mutta se nyt on mitä, ei mulla ole niin tuomarille sen kummempaa sanottavaa. Aika lämpöisen sä kävit kuitenkin tuohon. No totta, siis siinä on paljon sellaisia tilanteita, siis mikä se tekee vaikeaksi. Siellä tuli varmaan sellaisia tilanteita, että oli ihan sama mihin tuomio meni, niin molemmat suunnilleen huutaa tuomarille, niin silloin pitää nyt alkaa miettiä, että en mä varmaan joka kerta sitten kuitenkaan oikeassa. Kyllähän voin rehellisesti sanoa, että mä oon vähän puolueellinen. Mä tänään toivon, että me voitetaan varmaan. Silloin tulee sellaisia tilanteita, että musta tuntuu, että joku tuomio meni väärin, mutta se on niin inhimillistä. Ja siinä kun elää pelissä mukana, niin on siellä paljon sellaisia tilanteita, että katsoo jälkikäteen, että se tuomari olikin oikeassa. Mutta siis totta kai sitä käy kuumana, kun haluaa niin kivasti voittaa. Ja silloin varmaan niin joku tuomio saattaa näyttää vähän erilaista, mitä se todellisuudessa on. Hyvä, onko vielä? Jos ei, niin kiitoksia ja tsemppiä Ilveksen loppukauteen. Parin viikon maaottelut.